Moikka moi, Pepope tässä. Näytän teille yhden hauskan kikan PowerPointista. Tämä uusi kikka on tullut äskettäin Office 365 PowerPointiin. Nimittäin, jos tsekkaat Insert eli lisää välilehden ja painat sieltä kuvien lisäämispainiketta, tännehän on ilmestynyt tämä Stock Images, eli nämä hyllykuvat, millä voit laita valmiita kuvia lisätä Microsoftin valikoimasta. Jos kuitenkin avaat sen, löydät sen alta myös jotain muuta. Muutaman erityisen mielenkiintoisen kohdan. Löydät täältä nimittäin stickereitä, eli tarroja. Ja näiden avulla voit tehdä monista esityksistä paljon visuaalisempia. Kun esimerkiksi haluan visualisoida, että tässä on nyt kysymys, voin täältä valita siihen sopivanlaisen kuvakkeen kuvastamaan sitä hämmennystä. Tai muuta. Poimin täältä haluamani kuvakkeen, komennan Insert, ja näin saan lisättyä stickerin esitykseeni. Löydät joukon näitä erilaisia stickereitä valitsemalla tämän komennon Stock Images tuolta kuvien alta, sitten Stickers-välilehti. Huomaa myös uusi Icons-välilehti, josta löydät valmiita kuvakkeita. Tämän alta voit lisätä erinäköisiä kuvakkeita eri aiheista. Valikoimaa on erittäin paljon ja täältä löytyy kaiken näköistä. Löydät täältä myös numeroinnit, numerointipallukat. Nämä ovat todella näppäriä, jos esimerkiksi haluat vaikkapa kuvan päälle merkitä tiettyjä kohtia, mitä korostaa numeroilla. Kaiken näköisiä visuaalisia kuvakkeita ja mikä parasta, ne löytyvät kahdella värivaihtoehdolla tummana sekä vaaleana. Ja voit lisätä näitä yksinkertaisesti valitsemalla täältä haluamasi ja painamalla Insert-painiketta. Näin pystyt visualisoimaan esityksiäsi paremmin PowerPointin uusilla komennoilla. Pepope kiittää ja kuittaa.